Moi ja tervetuloa tähän tämän viikon keinutuolihartauteen. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Aamen. Herra olkoon teidän kanssanne. Rukoillaan. Rakas Jumala, sinä yllätät meidät. Sinä valitset valtakuntasi työn köyhiä ja arvottomia. Auta meitä, ettemme kadehtisi tai hyljeksisi lähimmäisiämme, jotka sinä olet armahtanut. Suo meille armosi ja rakkautesi ilo. Kuule rukouksemme. Aamen. Paavali kirjoittaa toisessa kirjeessään korintilaisille, että Jumalan työtovereina me vetoamme teihin. Ottakaa Jumalan armo vastaan niin, ettei se jää turhaksi. Hänhän sanoo, oikealla hetkellä olen kuullut sinua. Pelastuksen päivänä olen tuonut sinulle avun. Jumalan työtovereina vetoamme teihin. Ottakaa Jumalan armo vastaan niin, ettei se jää turhaksi. Se on meille kaikille sanoma, mitä Paavali tuossa kertoo. Ei pelkästään korinttilaisille, vaan ihan kaikille. Että otettaisiin Jumalan armo vastaan niin, ettei se jää turhaksi. Ajatelkaa tuota armoa, minkä Jumala meille suo joka ikinen päivä, vaikkei me edes sitä ymmärretä ihan täysin, mitä se meille tarkoittaa. Kaikessa armossa, Jumalan armossa, me täällä ollaan päivästä päivää. Niin. Eihän tässä ilman Jumalan armoa minäkään istuisi keinutuolissa ja jotakin yrittäisin kaivaa ja puhua teille siitä. Ja Jumalan armossa riittäisi keskustelemista ihan oikein. Päästäisiin vaikka kasvokkain juttelemaan ja puhumaan ja kuulemaan teidänkin kaikkien mielipiteitä, koska Jumalan työntekijöitä te olette kaikki. Me ollaan kaikki. Meidän kaikki täällä ollaan Jeesuksen käsinä ja jalkoina tekemässä työtä Jumalan valtakunnan eteen ja ihan pelkästään Jumalan armon avulla. Se armolaulu tulee aina mulle mieleen, kun armosta tulee. Se sanoi niin ihanasti Paavalin sanoin, että ihan vaan armosta. Eikä siihen oikeastaan yhtään mitään muuta lisättävää, kuin että otetaan se armo ilolla vastaan. Jumalan armo ja rakkaus. Rukoillaan yhdessä niin kuin Jeesus meitä opetti. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleen ja antakoon teille rauhan. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Aamen. Lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten. Me nähdään taas pian. Hei hei. Minun arvostani on sinulle kylliksi, sillä Yeah.
Amen.